Eet Liukas, tervetuloa kerhoon. Onnittelut hopeamitalista ensinnäkin. En tiedä, maistuuko näin nopeasti finaalien jälkeen, mutta varmasti se pikkuhiljaa rupeaa kirkastua se mitali vai kuinka. No kiitos paljon. Mukava olla Hämeenlinnassa ja kerhossa pelaamassa nyt. Ja pikkuhiljaa alkaa kirkastua, että totta kai suuri pettymys alkuun, mutta sitten se alkaa tajumaan, että kyllä se oli ihan saavutus se hopeakin. Mutta totta kai pieni pettymys aina, kun ei pääse ihan päätyvästi. Sitten se perinteinen kysymys, eli miksi valitsit kerhon? No oikeastaan kuulin paljon hyviä asioita kerhosta ja tiesin, että Vike on hyvä valmentaja ja juttelin hänen kanssaan ja vaikutti kaikki hommat hyvältä ja sitten valitsin kerhon, että uskon, että täällä on hyvä mahdollisuus menestyä ensi kaudella ja toivottavasti saadaan hyvä pöhinä päälle. Sä oot tässä vielä lomalla, mutta tulit nyt tänne testaamaan noita varusteita, niin löytyykö tuosta sopivat työkalut? No joo, löytyy, että merkki vaihtuu, mutta se ei haittaa menoa, että kyllä mä uskon, että mä löysin nyt ihan oikeat varusteet ensi kauteen varten. Onko sä hirveän tarkka noista varusteista noin muuta, onko sulla jotain erityistoimia niiden suhteen? No en ihan, siis tietty totta kai perusasiat pitää olla kunnossa, että oikee kätinen lapa ja näin poispäin, mutta ei tarvi olla mitään sen erikoisuuksia, että aika peruskamoilla mennään. Niin, että on semmoinen huoltajien paine? Ei, toivottavasti en ainakaan. Onko sinulla tässä tuttuja kasvoja nyt hallilla, kun muutamia pelaajia näin? Tässä on aika vähän vielä väkeä, mutta oliko tuossa jotain tuttuja? No en tunnesta tunne Jirin päässä, sen Jirin tunnen Turun ajolta ja Nurmen Petterin kanssa oltiin maajoukkuessa, niin sen verran häntäkin tunnen, mutta muuten on oikeastaan uusia kasvoja ja tietty kaukalossa ollaan nähty ja vastustajan riveissä, mutta ei vielä omalla puolella nähty, nyt ensimmäistä kertaa pääsin vasta näkemään suuri osa ei. Tossa, kun katson tuota sun raastamista kaukalossa, niin nämä kaverit ovat varmaan tyytyväisiä, että ollaan nyt samalla puolella sitten jatkossa, vai mitä luulet? No toivottavasti. Kyllä pyritään olemaan sellainen, että omat rakastaa, mutta muut vihaiset. Upea kausi alla. Sä oot tehnyt läpimurtoa tässä hiljalle edellisen kauden ja tämän kauden alun, mutta sitten tapahtui jotain ja teit sen lopullisen läpimurron, niin mitä itse ajattelit, että siinä omassa pelaamisessa tapahtui? No oikeastaan en usko, että on mitään sen suurempaa kikkakonstia löytynyt. Ehkä se on just se pitkäjänteinen työ, mikä sitten pikkuhiljaa palkittiin. Ja sitten kun tietty, kun tulee onnistumisiin, niin ne ruokkii sitten itseluottamusta ja sitä kautta saa enemmän vastuutakin. Ja sitten tietty hieno asia, kun pystyttiin menestyä joukkueenakin, niin totta kai sekin sitten auttoi omaakin menestymistä. Että silloin kun joukkue menestyi, niin yksilötkin menestyi siellä mukaan. Tuossa vastikään julkaistiin sun sopimus ja kommenteista kyllä huokuu se, että fanit oli erittäin mielissään tänne tulemisestasi, niin mistä sä luulet, että se johtuu, että fanit tuntuu tykkäävän susta? Sekä siellä Tepsissä oli ja nyt täällä otan tosi hyvin vastaan. No se on varmaan ehkä se pelityyli, mikä puree ehkä moniin, että joillekin se vähän särähtää, että ei näytä hirveän kivalta ehkä vastustajan silmiin, mutta toivottavasti ainakin omat tykkää siitä ja pyri olemaan semmoinen kyllä, ketä pystyy auttaa omilla vahvuuksillaan joukkuetta ja toivottavasti myös pystyy menestymäänkin. Minkälaisia tavoitteita sulla on ensi kaudelle ja minkälaista roolia sä täältä kerholta otat? No ihan ykköstavoite on tietty menestyä joukkueena ja auttaa joukkuetta menestymään ja ihan lähdetään siitä, että omilla vahvuuksilla pystyy pelaamaan ja auttaa niillä omilla jutuillaan joukkuetta, että ei siinä oikeastaan, ja rooli on vaikea sanoa, että se tietty valmentajat määrittelee sen, mutta koitetaan niin hyvin pelata, että saa ihan iso rooli ja ennen kaikkea pystyy auttamaan joukkueet voittamaan. Viimeiseksi vielä, niin onko sinulla jotain terveisiä kerhon faneille? No oikeastaan hyvää kesää nyt kaikille kerhon faneille ja toivottavasti syksyllä sitten nähdään hallilla ja eiköhän tästä aika huikea vuosi meille. Kiitos. Kiitos.